Moi! Lähdetään sieltä pyörittämään hartioita. Tee oikein isoa ympyrää olkapäitä taaksepäin, avaa rintakehää. Rutina ei haittaa mitään, mutta mitään kipua ei saa tuntua. Että jos tuntuu inhottavalta, niin sitten pienennä liikettä. Koita saada oikein olkapäät pyörähtämään, lavat selän takana yhteen ja edessä rintakehälle tilaa. Koitetaan saada olkapäitä kääntymään taas auki niin, että ne ei kääntyisi sinne eteenpäin. Hyvä. Sitten ajattele, että olet oikein pitkä, vähän kuin olisit pituusmittauksessa. Ja lähde pidentämään niskaa vielä siitäkin. Ja sitten rentouta. Ajattele, että aina sisäänhengitys pidentää niskan, niin kuin vähän liuuttaisit päätä taaksepäin. Ja annat uloshengityksen aina rentouttaa. Peruuta taakse, niska pitenee. Ja sitten rentouta pää. Ei ole iso liike. Nenä ei nouse ylös eikä laske alas, eli silmätkin pysyy vaakatasossa. Aina vaan niska pitenee ja sitten vähän rentoutuu. Koitetaan saada tänne niskaan oikein hyvä pituus, niin että siellä kiertäisi veri kunnolla. Ja samalla tämä harjoitus auttaa siihen, että päästäisiin eteenpäin työntyvän pään haitoista eteen. Tee rauhalliseen tahtiin. Että se saisi tosiaan olla aina sisään hengitys, kun pidentää, ojentaa ja ulos hengitys, rentouttaa. Hyvä. Sitten tuo kieli kitalakeen, myös kielen keskiosa. Ja lähde ajattelemaan, että se kielen keskiosa pyörii siellä kitalakea vasten. Ja vaihda pyörityssuuntaa. Ja nyt jos sulla on peili, mistä kurkata, niin koita pitää suu paikoillaan ja niin, että puremalihakset ei aktivoituisi. Ainoa liike näkyy täällä kielen kannassa ja se onkin ainoa kohta täällä, mikä liikkuu ja samalla myös kiinteytyy. Eli tämä liike auttaa eroon kaksoisleuasta ja vahvistaa meidän nenähengitystä. Jatkuvasti suuntaa vaihdellen pyöritä kielen keskiosaa kitalakea vasten. Kielen kärki pyörii siellä mukana, mutta se ei ole tämän homman päätähti. Kielen keskiosa on siellä tärkeä. Vaihtele suuntaa koko ajan. Ja muista, suu ei liiku, puremalihakset ei aktivoidu. Tämä harjoitus vahvistaa ajan myötä nenähengitystä ja saattaa auttaa eroon esimerkiksi kuorsaamisesta. Tätä kannattaa tehdä sellainen 2 minuuttia kerrallaan. Ja tätähän voi tehdä monessa paikassa, vaikka bussissa tai junassa tai auton ratissakin. Mutta aina välillä kannattaa tehdä peili edessä niin, että oppii pitämään sen suun paikoillaan ja puremalihakset ihan rentoina, leuat ihan rentoina. Päätetään tämä kasvoharjoitus vielä pieneen hierontaan. Ja tämä on sellainen, mikä kannattaa tehdä aina silloin, kun olet muutenkin laittamassa sinne kasvoille jotain. Eli aamulla tai illalla. Ja suunta, millä levität tuotteita kasvoille, on niin, että ei vedetä alaspäin. Ne kasvot valitettavasti löytää sinne alaspäin ajan myötä muutenkin. Mutta kulmakarvojen väliin tuodaan tilaa ja sivellään otsaa tuonne sivulle. Poskia liftataan tuolta nenäjuonteista kohti korvaa ja leukalinjaa täältä keskeltä kevyesti tuonne kohti korvaa. Iho ei kannata missään nimessä venyttää, eli teet tää tosiaan silloin, kun olet jotain tuotetta sinne kasvoille laittamassa. Sitten voit vielä jatkaa vähän matkaa niin, että kun olet tullut kulmakarvojen välistä tuonne ohimoille, niin etusormi menee tuosta korvan edestä alas. Ja sitten kun pääset kauloille asti, niin levität sormet ja tuutaan nyt tuonne solisluille saakka. Eli hyvin tämmöinen kevyt kosketus, mikä tosiaan vaan siis riittää levittämään sen, mitä sinne kasvoille olet levittämässä. Ja saat samalla lymfakiertoa, eli meidän immunestekiertoa tehostettua. Kulmakarvojen väliin tilaa, sibeliusripit pois, otsa ihan rennoksi ja sitten korvan edestä ja sormien levitys tonne kaulalle. Vielä kerran sieltä otsalta. Ihan kevyt kosketus. Sitten tuolta nenäjuonteista liftataan poskia kevyesti tonne korvaa kohti. Taas korva edestä alas ja solisuille saakka. Ja nyt täällä poskilla voit tehdä vielä niin, että otat peukalotkin käyttöön ja kuopaset peukaloilla tuolla korvan takaa olevasta kuopasta. Siellä on vähän lisää imusolmukkeita, niin saat sieltä vielä vähän lisää boostia sille meidän lymfakierrolle.
sellaiset 5 kertaa on minimi aina per kohta. Sitten leukalinja, peukut alapuolella, muut sormet yläpuolella. Ja älä tosiaan mitenkään venytä tätä ihoa. Se iho venyy siellä herkästi, jos sitä venyttää hieronnalla, ja sitten se ei enää palaudu. Jos ollaan aikuisia, niin se ei enää palaudu se iho siitä venytyksestä, joten ole lempeä. Saadaksesi immunestekiertoa tehostettua ja leukalinjaa tuotua paremmin esille sen myötä, niin et tarvii mitään voimakasta liikettä, vaan se saa olla ihan kevyt kosketus.